No niin. Mä ajattelin, että ikkunoista pitää aloittaa, koska ikkunat on semmoset, mitkä oikeastaan ensimmäisenä heitetään tohon autoon. Ikkunoiden suunnittelussa kannattaa ottaa se huomioon, että autostahan sä et saa katkaista Suomen lain mukaan taaskaan niin kantavia rakenteita, eli ne paksut palkit, mitä tuo menee, niin niitä ei saa vetää poikki. Tai se on sitten leimasta hylsyjä. Mä tiedän, että siitä voi tulla vähän isompikin hässäkkä. Ja itse asiassa sen takia ei enää saa tehdä niitä korotuksia näihin autoihin, koska tuo katossa menee semmoiset kantavat palkit, niin niitä et saa katkaista, niin sä et pysty niinku korottaa autoa, että sä saisit siitä sen verottoman matkailuauton korkuisen sisätilaa, että se on kierretty sillä se homma. Kun noita kun asentelee, niin aika tarkkaan miettiä mihin se haluaa ja miksen haluaa, mutta ikävä kyllä kauhean rajoittavaksi tekijäksi tulee yleensä ne palkit. Ja esim. Tässäkin niin tää ikkuna niin on vedetty niin lähelle tätä ulkopokkausta kun saa. No niin, patteri saatana, vanha, akku saatana, vanha vika. No niin, sanomani piti siitä, että niinku se ulkopokkaus näkyy. Niin toi ikkuna on tossa. No toi on nyt sohvana toi meidän pöytäryhmä, mutta se sais olla hiukan niin kuin ylempänä. Se olisi hyvä, kun se olisi tässä se yläkulma, niin sä näkisit näin ulos. Niin sä joudut tästä nyt, jos sä kattelet ulos, niin vähän kattoo niin kuin tonne alas. Tarkka homma, että mietit, että mihin nämä pöytäryhmät tulee, mihin sä haluat ikkunaa ja sitten koitat toteuttaa sen mahdollisimman hyvin niin kuin näiden mahdollisuuksien mukaan. Tosi näppärä paikka ikkunoille toiko takaoviin tonne ylös. Se huomas vasta käytössä, että se on tosi mukavaa, että kun sä seisoskelet täällä autossa, niin sähän et näe noista alaikkunoista mihinkään ulos, kun ne on tuo alhaalla. Niin noi yläikkunat on tosi mukava, kun sä näet niinku katsella tosta tonne ulos, kun sä täällä kokkailet tai teet ihan mitä vaan. Ja sitä paitsi tultiin tohon tulokseen sen takia, koska sänky on tällä tasolla ja jos tossa olisi ikkunat, niin niistä ei ole ihan kauheasti iloa. Siinä on aika kylmä nukkua talvella ikkunaa vasten, että nyt siellä on eristeet vastassa ja siinä on mukava nukkua siihen talveen, niin kannattaa siitä pitää huolen, tai ihan sama mulle, mutta että ei välttämättä kannata halvimpia ikkunoita ostaa, mikä on tarkoitettu johonkin kyttäyskoppiin. Ne on ihan paperia. Kannattaa niinku ostaa semmoset, jossa vähän olisi niinku eristysarvoa. Ja muutenkin sitten kun on, nää taitaa olla, onko se Reimon ikkunoita, näitä saa kyllä Suomesta tilaustavaraa. Näitä on eri kokoisia, niinku ihan melkein 10 sentin välein joka suuntaan ja on ainakin niinku todella pelaavat. Niin kuin näkyy, niin täällä on vähän paksuutta tässä lasissa, niin on ollut toi lämpimät talvellakin ja todella pelaavat, että liukuu tosi hienosti. Nämä kaikki ikkunat on tähän tarkoitukseen tehty ja on toimivia. Tätäkin esim. Tää on semmonen, että kun suunnittelee näitä, niin kannattaa ottaa huomioon. Esim. Tän ikkunan paikkaa, kun tehtiin, niin mittailtiin niin kuin melko tarkkaa, että tohon tulee ikkuna, meillä on sänky, mihin tulee 10 sentin patja ja sitten, että se on just tohon rajalle tää patja, ettei se esim. Olisi täällä se patja. Tää nyt sitten tästä saa jaloille ihan vähän lisää tilaakin, että tommosia pieniä hommia joutuu niin kuin
niitä ikkunareikiä tekee. Mittailee tarkkaan ja reikä keskelle. Tein sapluunan, maalarin teipin siihen ympärille. Sitten siihen maalarin teippiin piirsin sapluunalla se reijä. Tein ihan pistosahalla metalliterällä. Se oli niinku paras mun mielestä. Todella helposti ulkopuolelta kun ajo. En ehkä käyttäisi rälläkkää. Se vähän polttaa maalia ja sitten se maali voi irrota metallista, niin en ainakaan itse suosittelisi. Esim. Tää ikkuna sivuovessa niin kuin näkyy, jos näkyy. Se ei oo Fordin ikkuna, vaan se on Volkkarin ikkuna. Eli se on transporteri-ikkuna. Semmonen sattuu olemaan tuossa tutulla korjaamolla ollut nurkassa kauan, niin mä sain sen sitä puoli ilmatteeksi. Tämähän on todella laadukas. Mutta tätä nyt kaupasta ei kannata mennä ostaa tota lasia. Se on todella arvokas siellä. Sitten kun reijät on tehty, tonne reunalle pistettiin semmonen puu kiertää, mihin sai sen ruuvata. Kannattaa olla melko tarkka ruuvireikien kanssa, koska mä pienessä rapulassa asensin tätä ikkunaa ja hiukan laiskotti siinä, niin mä pohdin, että meneeköhän toi ruuvi läpi tosta. Laiskana miehenä ei jaksanut mitata siinä olotilassa ja ajattelin, että no ei se siitä läpi mene. Niin, mennäänpäs katsomaan, miten siinä kävi. Siinä kävi tolla. Kyllä se siitä läpi tuli. Vitutti niin paljon, että se on vieläkin. Mä pistin vaan tommosen pienen silikoonituupin siihen. Olkoon semmonen, ei nää niin justiinsa, että jos tähänkin 1000 ruuvia on vetänyt ja yksi tuli ulos, niin se on mun mielestä ihan hyvä. Tää on tän näköinen ulkoa, tää ikkuna, tää tuli pelkällä liimamassallakin. Mutta nää tosiaan on sitten sillain ruuveilla vedetty tohon ja sielläkin on liimatiivistä. Sitten totta kai kattotuuleti on hyvä olla, on todella hyvä kun pistää niinku kokkailee. Niin tääkin me suunniteltiin itse asiassa sillain tää ikkuna, että kun sä kokkaat, sä saat avattua tosta vähän ikkunaa. Sitten tää on niinku tuuleti. Niin tän kun sä laitat tosta, se on automatic. Sieltä aukeaa luukku ja lähtee pyörii. Niin todella hyvin lähtee kaikki ruuan tuoksu tosta tonne ylös, kun raottaa. On todella tehokas ja toimiva, että jos ton laittaa täysille, niin voi lettujakin tehdä oikein kunnon voilla, niin ei ole mitään ongelmaa. Mä nyt laitettiin se tohon kohtaan, kun kumminkin nukutaan tossa, että jos haluaa joskus ton puhaltaan, ton saa niinku sisään ja ulospäin, niin sillä pystyy jäähdyttämään puhaltamalla, mutta ei se tosiasiassa sillä mene, että tämmönen koppi, jos on viileä vähänkin ulkona, niin jäähtyy tosi nopeeta, kun pistää vaan imee ihan täysiä ulos ja rauttaa etuikkunaa, niin koppi viilenee aika hienosti. Käydään siikaan tuo katolla vielä, että mitä kannattaa ottaa myös huomioon tossa, kun kattoikkunaa tonne miettii. Se on tän näköinen systeemi. Niin kannattaa ottaa aika hyvin huomioon, että meilläkin on tommonen isompi aurinkopaneeli. Niin kun näkyy, niin tänne ei ihan kauheasti jää mitään ylimääräisiä tiloja. Toi aurinkopaneeli on niin iso, se on 350 wattin. Ja sitten tosiaan katto, tää kannattaa tiivistää aika hyvin. Että mä olin jopa vähän ylivarovainen siinä hommassa, että ei käy sillä, että se vuotaa. Mä mennyt alas. Muuta reikiä tänne pitää tehdä, niin jos sulla on kaasulaitteisto, laki sanoo semmoista, että olikohan se 10x10 reikä pitää olla niin kuin katorajassa. Toi nyt ei ole ihan katorajassa, mutta on se nyt periaatteessa toikin varmaan olisi se reikä, mutta siinä on nyt katorajassa ja sitten toinen reikä meillä on periaatteessa tuo jääkaapin alla.
10x10 reikä. Ne vaaditaan, jos meinaat asentaa kaasulaitteisto autoos. Niin nämä kaikki kannattaa niinku tehdä ehdottomasti ennen kuin sä alat tekee yhtään mitään muuta autolla. Ja sitten jos sulla on ruostetta siellä esimerkiksi auton sisällä, niin kannattaa ne hioa pois ja pistää joku ruosteenesto siihen ja CRC:täkin saa hyviä. Ja siinä oli ikkunoista semmonen, mitä mä oon nähnyt tai mitä me ollaan nähty, että kannattaa olla. Ja no eka mietittiin Vilman kanssa kyllä, kun noi oli tummat, että tuleeko valoa, niin kyllä tulee. Ei oo ollut ongelma ja sitten tosi mukava, että ei tuota oikein näe ulkoa sisälle, että aika rauhassa saa olla. Toi muuten on yksi semmonen vielä, mikä kannattaa ottaa huomioon, että tähän kohtaan, eli tähän liukuoven puolelle, tohon kohtaan, ei kannata ostaa semmoista lasia, joka aukeaa tätä alhaalta näin tonne. Koska kattokaa, siinä tulee semmonen homma, että kun sä avaat tän liukuoven näin. Että jos sulla on semmonen ikkuna, joka aukeaa tonne ulospäin näin, niin ekan kerran kun sulla on se ikkuna auki ja sä avaat ton sivuoven tollain, niin sulla ei oo enää sitä ikkunaa. Suosittelen, noi yläikkunat on ollut tosi mukava, kun näkee ulos, kun seisoskelee. Joo, ei siitä. Katsotaan taas seuraava. Morjesta.